Oppitunti 1, Supermarket Adventure. Oi, se on kivaa. Minne kävit ostoksilla tänään? Menin läheiseen supermarkettiin, siinä on suuri valikoima tuoreita tuotteita. Kuulostaa kätevältä. Tuoreet hedelmät ja vihannekset ovat aina välttämättömiä. Ehdottomasti. Niillä on suuri ero kotona valmistamissani aterioissa. Rakastan, kun supermarketeissa on paikallisia tuotteita, tuntuu hyvältä tukea lähellä olevia tiloja. Kyllä, ja voit usein maistaa laatueron. Etsin aina myös luomuvaihtoehtoja, ne ovat yleensä terveempiä. Hyvä valinta. On tärkeää olla tietoinen siitä, mitä laitamme kehoomme. Minun täytyy tarkistaa tuo supermarket, kuulostaa matkan arvoiselta. Oppitunti 2, jännittäviä uutisia. Juoksin koko matkan kotiin ja ryntäsin ovesta sisään jännityksestä räjähtäen. Mitä tapahtui? Näytät innostuneelta. Huusin, äiti. Äiti. Ja hän tuli ulos makuuhuoneestaan silmät auki. Voin vain kuvitella hänen ilmeensä. Mitä halusit jakaa? Olin juuri saanut hämmästyttäviä uutisia stipendistä, jota hain. Se on upeaa. Hän oli varmasti niin ylpeä sinusta sillä hetkellä. Täysin. Hänen innostuksensa oli yhtä kuin minun, kun juhlimme saavutusta yhdessä. On aina mukavaa jakaa hyviä uutisia läheisten kanssa. Kyllä, ne hetket saavat kaiken kovan työn tuntumaan uskomattoman palkitsevalta. Oppitunti 3, Amelia Earhartin perintö. Oletko koskaan ajatellut Amelia Earhartin salaperäistä kohtaloa? Kyllä, se on niin tragedia, että hän katosi valtameren yli, mutta hänen elämänsä oli niin jännittävää. Täsmälleen. Hän oli ilmailun edelläkävijä ja rikkoi aikanaan naisten esteitä. Hänen seikkailunhaluinen henki innostaa edelleen monia ihmisiä. On sydäntä särkevää, että hänen kuolemansa on edelleen mysteeri, mutta hänen perintönsä elää. Täysin. Hän osoitti, että päättäväisyys voi johtaa uskomattomiin saavutuksiin. Ihailen, kuinka hän rikkoi rajoja ja otti riskejä saavuttaakseen unelmansa. Hänen tarinansa rohkaisee meitä ottamaan vastaan haasteita ja jatkamaan intohimojamme. Hän oli todella merkittävä hahmo historiassa. Oppitunti 4, suunnittelun virstanpylväät. Tiesitkö, että useat keksijät ovat kehittäneet polttomoottorin? Kyllä, olen lukenut siitä. Tämä moottori käytti polttamalla bensiiniä, mikä mullisti kuljetuksen. Toinen saksalainen keksijä, Karl Benz, rakensi auton, jonka voimanlähteenä oli tämä uraauurtava tekniikka. Se on kiehtovaa. Hänen keksintönsä loi perustan nykyaikaisille autoille. Täsmälleen. On hämmästyttävää ajatella, kuinka pitkälle olemme tulleet sen jälkeen. Näiden innovaatioiden vaikutus yhteiskuntaan on ollut valtava. Mietin usein, mitkä muut keksinnöt muuttavat elämäämme tulevaisuudessa. Kyllä, tekniikka kehittyy edelleen, ja odotan innolla, mitä seuraavaksi tapahtuu. Jokaisella aikakaudella on pioneerinsa, jotka muuttavat maailmaa, aivan kuten Benz teki. Oppitunti 5, hätäpuhelut.
On hullua ajatella, että Nicole soitti poliisille 30 hätäpuhelua. Kyllä, eikä mikään noista puheluista johtanut virallisiin syytteisiin häntä ympäröivien tapahtumien jälkeen. Sen on täytynyt olla hänelle uskomattoman turhauttavaa, koska hänestä tuntui, ettei häntä oteta vakavasti. Täysin. Se korostaa joitakin ongelmia, jotka liittyvät hätätilanteiden käsittelyyn. Ymmärrän, miksi hän tunsi tarvetta hakea apua niin monta kertaa. Tilanne on vaikea, ja on tärkeää, että ihmiset tuntevat olonsa turvalliseksi ja tuetuiksi. Toivon, että hänen kokemuksensa johtavat parempaan tietoisuuteen ja parannuksiin järjestelmään. Kyllä, jokainen ansaitsee tulla kuulluksi, varsinkin kriittisissä tilanteissa. Viestintä ja toiminta ovat avainasemassa kaikkien turvallisuuden takaamiseksi. Oppitunti 6. Uintityöt. Oletko kuullut Chadwickistä? Hänen saavutuksensa uinnissa ovat varsin vaikuttavia. Kyllä. Hän ui Englannin kanaalia molempiin suuntiin, mikä on hämmästyttävää. On kuitenkin yllättävää, ettei kukaan todella tunnustanut hänen saavutuksiaan. Se on totta. On vaikea uskoa, että tällainen saavutus jäisi huomaamatta. Hänen omistautumistaan ja ammattitaitoaan tulisi juhlia laajemmin. Ehdottomasti. Se vaatii valtavasti voimaa ja kestävyyttä saavuttaa tällainen saavutus. Uskon, että hänen tarinansa voisi innostaa monia pyrkiviä urheilijoita työntämään rajojaan. Kyllä, on tärkeää tunnistaa ne, jotka rikkovat esteitä urheilussa. Chadwickin perintö ansaitsee tulla muistelemaan ja kunnioittamaan. Oppitunti 7. Rannikkotutkimukset. Oletko koskaan ajatellut, kuinka eurooppalaiset matkustivat Afrikan rannikoilla satojen vuosien ajan? On kiehtovaa pohtia, kuinka rohkeutta tutkijoilta vaadittiin uskaltautua tuntemattomaan. Täysin. He navigoivat petollisilla vesillä ja kohtasivat matkan varrella lukemattomia haasteita. Silti heidän löytöhalunsa työnsi heidät eteenpäin vaaroista huolimatta. Jokainen matka avasi uusia kauppareittejä ja toi eri kulttuureja kosketuksiin. Se on totta. Tapahtunut vaihto oli mullistavaa molemmille osapuolille. Kuvittele tarinoita, jotka heidän on täytynyt tuoda kotiin tällaisten eeppisten matkojen jälkeen. Näiden tarinoiden on täytynyt inspiroida monia unelmoimaan horisontin ulkopuolella olevista seikkailuista. Itse asiassa noiden tutkimusten perintö vaikuttaa meihin edelleen tänään. Oppitunti 8. Esteiden purkaminen. On hämmästyttävää ajatella virtaa, joka voi lakaista alas sorron ja vastustuksen mahtavimmat seinät. Kyllä, historia on osoittanut meille, kuinka voimakkaat liikkeet voivat muuttaa yhteiskunnan kulkua. Yhtenäisten äänien vahvuus voi todella haastaa jopa vakiintuneimmat järjestelmät. Täsmälleen. Kun ihmiset seisovat yhdessä, he voivat luoda muutosaaltoja, jotka ovat pysäyttämättömiä. On innostavaa nähdä, kuinka intohimo ja päättäväisyys voivat johtaa edistykseen. Ja kuinka rohkeuden tarinat herättävät toivoa niissä, jotka tuntevat itsensä voimatomiksi. Jokainen pieni teko voi edistää suurempaa oikeuden ja tasa-arvon liikettä. Se on muistutus siitä, että pimeimpinäkin aikoina valo voi murtautua läpi. Ehdottomasti se on joustavuuden ja ihmishengen kauneus. Oppitunti 9.
päivittäistavaraluettelon perustiedot. Joten tänään listalla me tarvitsemme munia, leipää, maitoa ja joitain hedelmiä. Se kuulostaa vakaalta suunnitelmalta terveelliseen ateriaan tällä viikolla. Kyllä, nämä perusasiat helpottavat aamiaisen ja välipalojen valmistamista. Pidän siitä, että nämä ainekset ovat monipuolisia erilaisiin resepteihin. Täsmälleen. Voit valmistaa kaikkea omeletista herkullisiin smoothieihin. Ja älkäämme unohtako tuoreiden hedelmien iloa terveelliseksi jälkiruuaksi. Oikein. Se on yksinkertainen nautinto, joka lisää mukavaa silausta aterioihin. Mielestäni on välttämätöntä pitää ruokakomeromme täynnä näitä niittejä. Ehdottomasti se säästää aikaa ja rahaa pitkällä aikavälillä. Oppitunti 10. Rentotyylin valinnat. Ajattelen jotain rentoa, ehkä tavallinen valkoinen paita olisi ihanteellinen tilaisuuteen. Se kuulostaa hienolta. Klassinen valkoinen paita on aina tyylikäs valinta. Se on niin monipuolinen, voit pukea sen tai pitää sen rentona. Täsmälleen. Voit yhdistää sen farkkuihin saadaksesi rentoa ilmettä tai pukeutumishousuihin saadaksesi jotain muodollisempaa. Ja se sopii täydellisesti kaikkiin vuoden aikoihin. Kyllä, se toimii hyvin myös kerrosten kanssa, kuten kevyt takki tai neuletakki. Lisäksi se on helppo varustaa eri väreillä ja tyyleillä. Rakastan, kuinka yksinkertaiset kappaleet voivat luoda kiillotetun ulkonäön vaivattomasti. Se on muodin kauneus, joskus vähemmän on todella enemmän. Oppitunti 11. Texture Adventure. Mielestäni meidän pitäisi löytää samanlaisia kaupasta, tekniikka kehittyy niin nopeasti. Totta. Meidän pitäisi suunnitella matka teknilliseen myymälään katsomaan, mitä uutta. Olen innoissani tutkiessani uusimpia vempaimia ja innovaatioita. Kyllä, on aina innostavaa nähdä, kuinka teknologia voi parantaa elämäämme. Mietin, onko heillä mielenkiintoisia lisävarusteita, joita voisimme myös käyttää. Ehdottomasti. Joskus lisävarusteet vaikuttavat käytettävyyteen. Lisäksi on hauskaa vertailla eri merkkien ominaisuuksia. Täysin. Saatamme löytää jotain, joka sopii täydellisesti tarpeisiimme. Tehdään lista siitä, mitä haluamme tarkistaa ennen kuin lähdemme. Oppitunti 12. Tekeminen. Joskus meidän täytyy tyytyä siihen, mitä on saatavilla, etkö usko? Ehdottomasti kyse on kekseliäisyydestä ja luovuudesta näissä tilanteissa. Täsmälleen. On yllättävää, kuinka voit mukautua ja löytää vaihtoehtoja, jos ajattelet laatikon ulkopuolella. Olen samaa mieltä. Se johtaa usein odottamattomiin ratkaisuihin, jotka voivat olla varsin tyydyttäviä. Lisäksi se rohkaisee meitä arvostamaan sitä, mitä meillä on, sen sijaan, että etsisimme aina enemmän. Kyllä, ilon löytäminen yksinkertaisuudesta voi olla todellinen pelin muuttaja. Ja se kasvattaa kiitollisuutta elämän pienistä asioista. Se on arvokas oppitunti, joka voi parantaa päivittäisiä kokemuksiamme. Pidetään tämä ajattelutapa suunnitellessamme tämän viikon suunnitelmia. Oppitunti 13. Ostosasetukset. Valittavana on niin monia kauppoja, mitä yleensä etsit tehdessäsi ostoksia.
Minulla on tapana priorisoida laatua määrään nähden. Haluan tuotteita, jotka kestävät. Tuossa on järkeä. Hyviin tuotteisiin sijoittaminen säästää usein rahaa pitkällä aikavälillä. Täsmälleen. Ja rakastan myös ainutlaatuisten esineiden löytämistä, joita ei ole massatuotantona. Näillä löydöillä on usein enemmän luonnetta ja ne kertovat oman tarinansa. Kyllä, se lisää persoonallisuutta tavarakokoelmaani. Arvostan myös hyvää asiakaspalvelua, se parantaa ostokokemusta. Täysin. Ystävällinen henkilökunta voi vaikuttaa kaikkeen. Joten mistä meidän pitäisi aloittaa ostoseikkailumme tänään? Oppitunti 14. Juoksutapahtumat. Vähemmän vakavat juoksijat luovat usein koko kaupungin kattavan juhlatunnelman ennen tapahtumaa ja sen aikana. On uskomatonta, kuinka tällaiset kokoontumiset tuovat yhteisön yhteen juhlaan. Kyllä, energia on tarttuvaa, ja se rohkaisee ihmisiä liittymään mukaan, juoksevatpa he tai hurraavat. Yleisön jännitys voi todella motivoida osallistujia rikkomaan rajojaan. Täsmälleen. Kyse on kokemuksesta yhtä paljon kuin itse kilpailusta. Ja se on loistava tapa edistää kuntoa ja hyvinvointia kaikkien mukana. Pidän siitä, kuinka nämä tapahtumat luovat toveruuden tunteen tuntemattomien keskuudessa. Kyllä, on sydäntä lämmittävää nähdä ihmiset tukevat toisiaan taitotasostaan riippumatta. Merkitään kalentereihin seuraava kaupunkimme iso tapahtuma. Oppitunti 15. Uusien horisonttien tutkiminen. Oletko koskaan tuntenut tarvetta tutkia uusia horisontteja ja kokea erilaisia kulttuureja omakohtaisesti? Täysin. Ajatus uppoutua uuteen ympäristöön ja tavata erilaisia ihmisiä on uskomattoman jännittävä. Kuvittele, että vaeltelet vilkkailla markkinoilla, maistelet eksoottisia ruokia ja opit perinteistä, jotka poikkeavat meidän omista perinteistämme. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Jokaisella paikalla on oma ainutlaatuinen tarinansa kerrottavana, ja uskon, että sen kokeminen omakohtaisesti on korvaamatonta. Lisäksi matkustaminen laajentaa näkökulmiamme ja auttaa meitä arvostamaan erojen kauneutta. Kyllä. Ja matkoillamme luomamme muistot kestävät usein eliniän ja rikastavat elämäämme tavoilla, joita emme voi edes ennustaa. Joten jos saisit valita yhden matkakohteen seuraavaksi, missä se olisi? Luulen, että haluaisin tutustua Japaniin. Modernin ja perinteen yhdistelmä kiehtoo minua. Se on upea valinta. Tekniikan ja muinaisen kulttuurin yhdistelmä luo todella ainutlaatuisen kokemuksen. Oppitunti 16. Viikonloppusuunnitelmat. Oletko koskaan ajatellut, kuinka jännittävää olisi suunnitella spontaani viikonloppumatka läheiseen kaupunkiin? Se kuulostaa fantastiselta idealta. Uuden paikan tutkiminen, vaikka vain pariksi päiväksi, voi olla niin virkistävää. Täsmälleen. Kuvittele vain vaeltelevasi kaduilla, maistelevasi paikallisia ruokia ja vierailevasi ainutlaatuisissa kaupoissa, joita et löydä mistään muualta. Pidän ajatuksesta löytää piilotettuja helmiä uudessa kaupungissa, varsinkin niitä viehättäviä pieniä kahviloita, joissa paikalliset viettävät aikaa. Ja se on täydellinen tilaisuus pitää tauko tavallisesta rutiinistamme ja nauttia hetkestä poissa työstä ja arjen velvollisuuksista. Ehdottomasti. Lisäksi tällaisten matkojen aikana luomistamme muistoista tulee usein yksi rakkaimmista kokemuksistamme.
Joten jos saisit valita minkä tahansa kaupungin, johon vierailet viikonloppuna, minkä valitsisit? Luulen, että haluaisin mielelläni tutustua New Orleansiin. Kulttuuri, musiikki ja ruoka ovat niin eloisia ja houkuttelevia. Se on loistava valinta. Vilkas tunnelma ja rikas historia tekisivät todella unohtumattoman kokemuksen. Oppitunti 17. Unelmaloma. Oletko koskaan miettinyt, millaista olisi viedä unelmaloma trooppiseen paratiisiin vain paeta arjen hälinää? Täysin. Ajatus hiekkarannalla makaamisesta, virkistävän juoman siemailtamisesta ja aaltojen kuuntelusta kuulostaa minulle täydelliseltä pakopaikalta. Se todella tekee. Kuvittele vain herääväsi lintujen sirkutukseen ja auringon paistamiseen palmujen läpi kutsuen sinua aloittamaan päiväsi. Kyllä. Ja ajatus elävien koralliriuttojen tutkimisesta snorklaten värikkäiden kalojen ympäröimänä on jotain, jonka olen aina halunnut kokea. Lisäksi voisimme kokeilla paikallisia herkkuja merenrantaravintoloissa ja nauttia tuoreista merenelävistä, jotka oli pyydetty samana aamuna. Täsmälleen. Aitojen ruokien maistamisessa on jotain niin erikoista, jotka heijastavat vierailemasi paikan kulttuuria. Joten jos saisit valita minkä tahansa saaren vieraillaksesi, mikä se olisi? Luulen, että haluaisin mielelläni mennä Balille. Kauniit maisemat ja rikas kulttuuri ovat uskomattoman houkuttelevia. Se on upea valinta. Upea luonnon ja kiehtovien perinteiden yhdistelmä tekisi unohtumattoman seikkailun. Oppitunti 18. Päivä torilla. Oletko koskaan käynyt paikallisilla markkinoilla, joissa tunnelma on täynnä eloisia värejä ja tuoretuotteiden ihastuttavia aromeja? Täysin. Hedelmiä, vihanneksia ja käsintehtyjä tavaroita täynnä olevien kojujen läpi kävelemisessä on jotain niin eloisaa ja kutsuvaa. Täsmälleen. Pidän siitä, kuinka jokainen myyjä esittelee ainutlaatuisia tuotteitaan ja jakaa usein tarinoita niiden kasvattamisesta tai luomisesta. Kyllä, ja se on loistava tilaisuus tukea paikallisia maanviljelijöitä ja käsityöläisiä samalla kun he löytävät uusia makuja ja ainesosia. Mauista puhuttaessa odotan aina innolla, että pääsen kokeilemaan näytteitä tuoreista hedelmistä tai leivonnaisista tutkiessani markkinoita. Minä myös. Nuo pienet puremaat saavat minut usein löytämään uusia suosikkeja, joita en muuten olisi kokeillut. Joten jos saisit valita yhden tuotteen tuodaksesi kotiin markkinoilta, mikä se olisi? Luulen, että valitsisin kypsiä, mehukkaita mansikoita. Ne eivät ole vain herkullisia, vaan myös täydellisiä jälkiruokien valmistukseen. Se kuulostaa ihanalta. Tuoreet mansikat olisivat ihastuttavia murokakussa tai jopa yksinään ripauksella sokeria. Oppitunti 19. Viikonlopun seikkailu. Oletko koskaan ajatellut, kuinka jännittävää olisi lähteä spontaaniin viikonloppuseikkailuun läheiseen kaupunkiin? Täysin. Uusiin paikkoihin tutustumisen, paikallisten ruokien kokeilemisen ja erilaisten kulttuurien kokemisen jännitys on uskomattoman houkuttelevaa. Kuvittele vain vaeltavasi viehättäviä katuja, löytää ainutlaatuisia kauppoja ja nauttia vilkkaan markkinoiden vilkkaasta tunnelmasta. Kyllä. Uppoamisessa eri ympäristöön on jotain maagista, vaikka se kestäisikin vain pari päivää. Ja mikä parasta, voimme luoda yhdessä unohtumattomia muistoja tutkiessamme. Täsmälleen. Lisäksi paikallisten herkkujen kokeileminen ja ehkä jopa kätkettyihin jalokiviin törmääminen tekee kokemuksesta vieläkin erikoisemman. Joten jos saisit valita minkä tahansa kaupungin,
johon vierailet viikonloppuna, mikä se olisi? Luulen, että haluaisin mielelläni tutustua New Orleansiin. Musiikki, ruoka ja kulttuuri ovat yksinkertaisesti vastustamattomia. Se on upea valinta. Vilkas ilmapiiri ja rikas historia tekevät varmasti uskomattoman loman. Oppitunti 20. Luontoon tutustuminen. Oletko koskaan miettinyt, kuinka virkistävää olisi viettää viikonloppu uppoutuen luontoon, kauniiden maisemien ja raikkaan ilman ympäröimänä? Täysin. Ajatus paeta kaupunkielämän hälinää ja vaeltaa rehevien metsien läpi ja nauttia luonnon rauhasta on niin houkutteleva. Ajattele vain sitä lehtien kahinaa tuulessa ja eloisten luonnonkukkien näkymää ympärillämme. Kyllä. Ja kuvittele perustavasi viihtyisän leirintäalueen rauhallisen järven rantaan, jossa voimme rentoutua ja ihailla upeita näkymiä auringonlaskun aikaan. Lisäksi mahdollisuus katsella tähtiä yöllä kirkkaalla taivaalla, joka on täynnä lukemattomia tähtiä, olisi yksinkertaisesti maaginen. Täsmälleen. Ulkona olemisessa, poissa näytöistä ja häiriötekijöistä on jotain niin rauhoittavaa, jolloin saamme yhteyden itseemme. Joten jos saisit valita minkä tahansa vaellusreitin tutkittavaksi, mikä niistä olisi luettelosi kärjessä? Luulen, että haluaisin vaeltaa Kalliovuorten polkuja. Henkeä salpaavat maisemat ja monipuolinen luonto tekevät siitä ihanteellisen kohteen. Se on upea valinta. Korkeiden huippujen ja kristallinkirkkaiden järvien yhdistelmä loisi unohtumattoman seikkailun. Oppitunti 20. Täydellinen ilta. Oletko koskaan kuvitellut, millaista olisi viettää koko ilta tähtien alla nauttien hyvästä ruuasta ja keskustelusta? Täysin. Ajatus istumisesta ulkona, keijuvalojen pehmeän hehkun ja luonnon äänien kanssa ympärillämme, kuulostaa uskomattoman romanttiselta. Kuvittele vain viihtyisä viltti ruoholle levitettynä, herkullisia välipaloja levitettynä ja ehkä pullo viiniä jaettavaksi. Kyllä. Ja voisimme jopa tuoda mukanasi kannettavan kaiuttimen toistaaksemme suosikkimusiikkiamme, mikä luo täydellisen tunnelman iltaan. Tuo kuulostaa ihanteelliselta. Tällaiset hetket antavat meille mahdollisuuden rentoutua ja olla aidosti yhteydessä toisiimme poissa arkielämän häiriötekijöistä. Täsmälleen. Lisäksi keskustelu sujuu paljon paremmin, kun olet rennossa ympäristössä ja nautit ulkoilman kauneudesta. Joten jos saisit valita minkä tahansa paikan tälle täydelliselle illalle, minne haluaisit mennä? Luulen, että haluaisin sen järven rannalla, jossa voisimme katsella auringonlaskua heijastuvan vedestä ja sitten katsella tähtiä niiden ilmestyessä. Se on upea valinta. Järvenrantaympäristön rauhallisuus lisäisi ehdottomasti kokemusta. Oppitunti 22. Viikonloppumatka. Oletko koskaan ajatellut, kuinka virkistävää olisi paeta kaupungista ja viettää viikonloppu vuoristossa luonnon ympäröimänä? Täysin. Ajatus vaeltaa rehevillä poluilla, hengittää raitista ilmaa ja nauttia upeista näkymistä kuulostaa täydelliseltä pakopaikalta. Kuvittele, että istuisit iltaisin kodikkaalla nuotiolla, jaat tarinoita ja katselet tähtiä täynnä olevaa taivasta kaukana kaupungin valoista. Kyllä. Ja herääminen lintujen sirkutukseen ja auringon nousuun huippujen yli olisi niin rauhallinen tapa aloittaa päivä. Lisäksi voisimme tutkia paikallisia polkuja päivän aikana, ehkä jopa löytää piilotetun vesiputouksen tai luonnonkauniin näköalan nauttiaksemme piknikistä. Se kuulostaa upealta. Ulkona olemisessa ja tekniikan hetkeksi irrottamisessa on jotain niin virkistävää.
Täsmälleen. Sen avulla voimme saada yhteyden itseemme ja toisiimme tavalla, jota on usein vaikea tehdä kiireisessä elämässämme. Joten jos saisit valita yhden tietyn vuoristoalueen vieraillaksesi, missä se olisi? Luulen, että haluaisin mielelläni tutkia kalliovuoret. Henkeä salpaavat maisemat ja monipuolinen luonto tekisivät unohtumattoman seikkailun. Oppitunti 23. Ostossuunnitelmat. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä tuotteita, jotka sinun pitäisi ostaa tämän viikonlopun ostosmatkalamme? Kyllä, minun on ehdottomasti löydettävä uudet farkut, koska ne, jotka minulla on, ovat jo hieman kulumassa, ja talvitakkikin olisi hyvä. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Tyylikkään mutta lämpimän takin löytäminen on välttämätöntä kylminä kuukausina, varsinkin kun haluat viihtyä. Täsmälleen. Haluan jotain, joka ei vain pidä minua lämpimänä, vaan myös näyttää hyvältä, ehkä kauniissa värissä, joka sopii vaatekaappiani. Ja farkut ovat aina katkottua, voit pukea ne ylös tai alas, mikä tekee niistä monipuolisia kaikkiin tilaisuuksiin. Täysin. Rakastan sitä, kuinka hyvät farkut saavat sinut tuntemaan olosi itsevarmaksi, olitpa sitten menossa ulos rennon illalliselle tai hoitamaan asioita. Onko sinulla mielessäsi tietty kauppa, josta haluat etsiä näitä tuotteita? Ajattelin käydä tutustumassa siihen uuteen putiikin keskustaan. Olen kuullut, että heillä on suuri valikoima trendikkäitä vaatteita. Kuulostaa täydelliseltä valinnalta. Lisäksi voimme jälkeenpäin juoda kahvia ja keskustella löydöistämme, mikä tekee päivästä entistä nautinnollisempaa. Oppitunti 24. Projektin onnistuminen. Kun lähestymme tämän projektin viimeisiä vaiheita, mitä mieltä olet edistymisestämme ja edessä olevista haasteista? Olen varovaisen optimistinen. Olemme päässeet pitkän matkan, mutta työtä on vielä paljon tehtävänä, ja haluan varmistaa, että pysymme vauhdissamme. Täysin. On erittäin tärkeää, että pysymme keskittyneinä ja jatkamme tehokasta yhteistyötä voittaaksemme mahdolliset esteet. Samaa mieltä. Jaetaan loput tehtävät pienempiin, hallittavissa oleviin vaiheisiin ja jaetaan selkeät vastuut kullekin tiimin jäsenelle. Se on älykäs lähestymistapa. Käsittelemällä jokaista komponenttia järjestelmällisesti voimme välttää ylikuormituksen tunteen ja varmistaa, että mikään ei liuku halkeamien läpi. Älkäämme unohtako juhlia virstanpylväitämme matkan varrella. Saavutustemme tunnustaminen vahvistaa moraalia ja pitää meidät motivoituneina. Ehdottomasti. Edistymisemme tunnustaminen muistuttaa meitä siitä, kuinka pitkälle olemme tulleet, ja vahvistaa sitoutumistamme maaliin pääsemiseen. Joten mitä voimme tehdä tänään valmistautuaksemme menestykseen tämän projektin viimeisessä vaiheessa? Mielestäni meidän pitäisi järjestää tiimikokous tarkistaaksemme aikajanaamme, käsitelläksemme huolenaiheita ja vahvistaaksemme yhteiset tavoitteemme. Oppitunti 25. Elokuvasuositus. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä tuotteita, jotka sinun pitäisi ostaa tämän viikonlopun ostosmatkalamme? Kyllä, minun on ehdottomasti löydettävä uudet farkut, koska ne, jotka minulla on, ovat jo hieman kulumassa, ja talvitakkikin olisi hyvä. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Tyylikkään mutta lämpimän takin löytäminen on välttämätöntä kylminä kuukausina, varsinkin kun haluat viihtyä. Täsmälleen. Haluan jotain, joka ei vain pidä minua lämpimänä, vaan myös näyttää hyvältä, ehkä kauniissa värissä, joka sopii vaatekaappiani. Ja farkut ovat aina katkottua, voit pukea ne ylös tai alas, mikä tekee niistä monipuolisia kaikkiin tilaisuuksiin. Täysin. Rakastan sitä, kuinka hyvät farkut saavat sinut tuntemaan olosi itsevarmaksi, olitpa sitten menossa ulos rennon illalliselle tai hoitamaan asioita.
Onko sinulla mielessäsi tietty kauppa, josta haluat etsiä näitä tuotteita? Ajattelin käydä tutustumassa siihen uuteen putiikin keskustaan. Olen kuullut, että heillä on suuri valikoima trendikkäitä vaatteita. Kuulostaa täydelliseltä valinnalta. Lisäksi voimme jälkeenpäin juoda kahvia ja keskustella löydöistämme, mikä tekee päivästä entistä nautinnollisempaa. Oppitunti 26. Asunnon unelmat. Olen viime aikoina pohtinut asumistilannettamme ja minusta tuntuu, että 2 makuuhuoneen asuntoparvekkeella olisi meille aivan täydellinen. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Parveke antaisi meille mahdollisuuden nauttia raikkaasta ilmasta ja ehkä jopa kasvattaa joitain kasveja. Täsmälleen. Kuvittele siemaillen kahvia aamulla samalla kun katselet kaupunkia, se olisi niin rentouttava tapa aloittaa päivä. Ja ylimääräinen makuuhuone tarkoittaa, että voimme vihdoin saada ystäviä luoksemme ilman, että tunnemme ahtautta. Oikein. Lisäksi se olisi hienoa perheen vierailuille, heillä olisi oma tila. Rakastan sitä ideaa. Lisähuonetta voisi käyttää myös kotitoimistona tai harrastustilana. Se on totta. Työlle tai luoville projekteille varattu tila voisi auttaa meitä keskittymään paremmin. Emmekä unohda illallisjuhlien järjestämistä, tilava olohuone tekisi siitä niin hauskaa. Täysin. Parvekkeella voisimme jopa grillata ulkona kesällä. Oppitunti 27. Fitness Savings. Oletko koskaan miettinyt, kuinka paljon rahaa voit säästää triinaamalla kotona sen sijaan, että käyt salilla? Täysin. On hämmästyttävää, kuinka paljon resursseja on saatavilla verkossa ilmaiseksi, kuten harjoitusvideoita ja ravitsemusoppaita. Tiedän, eikö? Lisäksi voit luoda oman aikataulusi huolehtimatta kuntosalitunneista. Se on totta, ja voit myös investoida joihinkin vuosia kestäviin peruslaitteisiin, jotka ovat usein halvempia pitkällä tähtäimellä. Täsmälleen. Voit jopa kutsua ystäviä ryhmätreeneihin, mikä tekee siitä hauskaa sosiaalista toimintaa ilman kuntosalimaksuja. Rakastan sitä ideaa. Se todella tekee kuntoilusta helpompaa ja nautinnollisempaa, kun voit tehdä sen omassa tilassasi. Lisäksi voit kokeilla erilaisia harjoitustyylejä ilman, että olet sitoutunut mihinkään kuntosalin jäsenyyteen. Se on kuin tutkisi erilaisia tunteja joogasta voimaharjoitteluun mukavasti kotonasi. Ja mieti, kuinka paljon aikaa säästät ilman, että sinun tarvitsee matkustaa kuntosalille. Oppitunti 28. Huonepalvelu. Joten ajattelin, että voisi olla mukavaa tilata huonepalvelu illalliseksi tänä iltana. Mitä mieltä olet siitä? Se kuulostaa ihanalta. Pidän ajatuksesta nauttia kodikkaasta ateriasta mukavasti huoneessamme. Mitä haluaisit tilata? Olen todella mielissäni jostakin lohduttavasta, ehkä klassisesta juustohampurilaisesta perunoiden lisukkeella. Miltä se sinusta kuulostaa? Se kuulostaa houkuttelevalta, mutta voisin valita jotain hieman kevyempää, kuten keesarsalaattia grillatun kanan kanssa. Se on aina loistava valinta. Suuret mielet ajattelevat samalla tavalla. Emme myöskään voi unohtaa lisätä jotain jälkiruokaa tilaukseemme, siivusuklaakakkua todella osuisi paikalle. Täysin. Kuka voi vastustaa suklaakakkua, varsinkin pitkän päivän jälkeen? Se on täydellinen tapa hoitaa itseämme. Soitan sitten huonepalveluun. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan herkulliseen ateriaamme, kun rentoudumme ja nautimme illasta. Se on henki. On ihanaa rentoutua tällä tavalla,
ja illallinen suoraan meille tarjoiltuna tekee siitä vielä erikoisemman. Täsmälleen. Lisäksi voimme katsoa elokuvaa syödessämme, se on ihanteellinen tapa viettää iltaamme yhdessä. Oppitunti 29. Vihreät hiukset. Tiedätkö, minulla oli todella houkutus värjätä hiukseni vihreäksi festivaaleja varten, mutta olen päättänyt viivytellä toistaiseksi. Se on mielenkiintoinen valinta. Vihreät hiukset voivat varmasti antaa lausunnon, mutta ymmärrän, miksi saatat haluta odottaa. Se ei ole ollenkaan muodikas näinä päivinä, ja mielestäni pidän mieluummin ulkoasuni hieman klassisempana toistaiseksi. Täsmälleen. Joskus on parempi valita ajattomampi tyyli, varsinkin jos olet epävarma rohkeista muutoksista. Lisäksi jonkin aikaa ilman vihreitä hiuksia eläminen saattaa antaa minulle mahdollisuuden ajatella uudelleen yleistä tyyliäni ja sitä, mitä todella haluan. Se on älykäs lähestymistapa. Ajan käyttäminen voi auttaa sinua tekemään päätöksen, joka tuntuu hyvältä pitkällä aikavälillä. Täysin. Haluan varmistaa, että kun teen muutoksen, olen jotain, johon olen tyytyväinen enemmän kuin hetken. Kyse on oikean tasapainon löytämisestä itsensä ilmaisemisen ja omassa ihossasi mukavan olonsa välillä. Varmasti. Ja kuka tietää, ehkä löydän toisen värin tai tyylin, joka kiihottaa minua jopa enemmän kuin vihreät hiukset. Oppitunti 30. Aamurutiinit. Herään joka aamu kello 7, mikä antaa minulle juuri tarpeeksi aikaa aloittaa päiväni oikein. Itse asiassa herään vähän aikaisemmin, noin 6:30, ja huomaan, että se auttaa minua tuntemaan oloni paremmaksi tulevaa päivää varten. Se on vaikuttavaa. Mitä teet yleensä seuraavaksi niin aikaisen heräämisen jälkeen? Haluan aloittaa päiväni lasillisella vettä kosteuttaakseni ja sitten vietän muutaman minuutin venytellen herättääkseni kehoni. Se kuulostaa virkistävältä. Yleensä hyppään suoraan suihkuun, mutta olen ajatellut myös venyttelyn lisäämistä rutiiniini. Sillä on todella merkitystä, varsinkin jos istut työpöydän ääressä koko päivän. Se auttaa lievittämään jännitystä ja pitää sinut joustavana. Näen sen. Suihkun jälkeen teen tyypillisesti aamiaisen, mikä on mielestäni yksi aamuni tärkeimmistä osista. Täysin. Hyvä aamiainen antaa sävyn loppupäivälle. Mitä syöt yleensä? Käytän yleensä kaurapuuroa joidenkin hedelmien ja pähkinöiden kanssa. Se pitää minut kylläisenä ja antaa energiaa.